Joo. Tää, mitä näet noijalleen toisten pampor kiinni? Miten niin toisten? Mistä sä tiedät, tai mistä sä tiedät kenet? Se on vaan, että se on muukin. Tänään just sanoit, ettei sulla ole Lamborghini. Pitäisikö polttaa toi kirkko? Aha. Näinkö mä näkyjä vai? Onko mä nyt ihan kännisä vai? Noissa on tota trackeri mun mielestä. Annahan minäkin jotain pikku tyypitsi. Joo, vielä homma hanskassa niinku hanskat. Mitä siellä tapahtuu? Mitä helvettiä? Mitä vittu? Ei helvettiä. Kirkon mies. Mitä vittu? Joo, niinku mä sanoin, että tuli ihan asseet mukaan. No terve, kukas terve. Kukas te olette? Romppaisen Timo, morjesta. Joo, apostoli Keikkonen, terve. Joo, kyllä. Joo, mä näkki, että pistit tota hommat hoidit tuossa äsken ja... No oli kuule väkivalta nuori, kuule joku jengillä, niin kävi Olavin kimppu. Justis, mennäs tuonne ihan puiston puolelle istuun jonnekin kivasti ja... Mikä se Olavi kävis? Hän tais mennä... Varmaan lähti soittaa ambulanssi. Ota... Mä jään autoyhtiö. Onko sulla nyt jotkut levottomat jalat vai mitä nää sinne sahaat? Kassilla oikein ohevasti sitten, Pertsani. Minkä siihen hävisit? Mennään katsoa sitä sun hautapaikkaa, kato tuonne hautuumalle. Tuu tuonne hautuumalle. Ei tota... nyt voi viistojyydä, oli sulle sopiva tehtävä. Olavi, jos... silmälasit hukkuu, niin mitä mennä etsimään? No nää varmaan tuossa, missä te tappelit äsken. Kuka hän on? Ihan tota, viistojyydän Pertti. Oikein kiva tavalla. Avosta oli äitin. No tuossahan tuo sun nenä ees. Tässä näet. Ai, Olavi... olet siinä. Niin, onks sun ne mun lasi? Joo, kyllä kuule, viistojyrä löysi ne niin katu. Siinä joo. Niin yksityis etsivä, niin se kyllä löytää kaikki. Kissat ja koi. Ai, kato, me ei olekaan tavattu aikaisemmin. No just tämän äsken tavatti. Ai, se on sinä, anteeksi. Mä oon vähän nähnyt oikein, kun ei mulla mun lasi. Joo, no nythän nuo on pääs. No joo, no nyt. No niin, tehtävä joo. Suoritettu. Joo. Pistäkö nää tilille rahaa? No pistän 500, niin. Kiitos paljon. No, hyvä, nautihan laseista. Kiitollinen. Juu. Jaha, ja lisää. No niin. No tulihan sieltä itse isältäkin. Hauta vaikka, tuli kuulemma kattomaan. Mitä helvettä se... Mikä homma täällä on? Mikko, romppailee Mikko tänne nyt. Mikä tää juttu? Tää Mikko täällä teki? No, ei tää liity sinun millään tavalla. Mut mennään nyt saattaa Olavia tuonne. Joo, mennään vaan. Tuuhan Olavi, niin. Mennään vaan. Äkä vähän ottanut tää viskiä, että voi olla, että katso, että en mä kaaju mihinkään hautaa sitten. No älä mene kaatumaan tuota. Mut jos mä saan hyvän paikan, niin kyllä mä voin sut ottaa siihen, jos sä haluut. Olavi, kuule tuolla pikku saares, kun siellä on sellainen sankarivainajille tuota hautapaikka, niin mennään sieltä kattomaan heti. En mä mikään sankari on, mut kyllä mä voin aina vähän vilkaista. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein viskilasin läpi katsotte. Otetaan housu pois tästä ja mennään tästä. Mitä helvettiä? Mä oon aina valmis. Voi helvetti, mulla on reinot jalalla. En mä voi reinojen kanssa mennä. Mun on pakko ottaa kengät kiinni. Kai se sitten. Kai se sitten on noudatettava muitten tota esimerkki. Minkä takia me mulla on housaa täällä katsomaan? No kato, varmuuden vuoksi. Tähän on kyllä haudattu kuule sellainen Ruotsin muinainen kuningas tuolta. Karl Gustav Kannerin. Korkki. No, ois ihan hyvää seuraa kyllä, kun joo. No oota, mä vaan tehtyä. Tähän mahtuu saatana puolet Porista vielä tähän hautaan. Joo, kun 50 tonnia vaan, niin saat tästä haukan paikan. Oi, no joo. No, ei tää nyt mikään huono oo kyllä.
Onko se niinku tähän se jätkä haudattu? Tähän missä on tämä musta alue? Ei vaan, tässä on nimenomaan vapaa hautuumaa. Niin, että se on tää kivi tässä. Joo. Onko tää jämäkkää tekuja? Karli. Joo. Se on kuule marmorista kuule veistetty. Joo, näyttäis olevan ihan jämäkkää. Haluatko nähdä? Voin avata tämän täällä. Eikö se ole vähän tuolta semmoista pyhää häväistystä? Rana onkin luja, ei se. Se aukee. Joo, ei sitä tarvi ruveta nyt aukomaan. No mitäs Niistöjyrä, kuule, että tehdäänkö sulle täältä sopiva paikka? Niistöjyrä ei kuule koskaan, kuule. Minä en hauttaa tarvi ennen kuin tuota... Pystyt kyllä hauttaa mut muuten auton kanssa. Kyllä onnistuu, kuule, tuolta. Tilataan kaivuri vaan tontille. Tuolta on jotain nurkasta semmonen sopiva, mihin mahtuu auto, minä ja viskipullo. Joo, kyllä se kuule onnistuu vaikka. Semmoinen avo arkku, niin kuin, että se auto on minun arkku ja mä menen siihen makkoille takapenkille ja sitten auto lasketaan sinne ja ei muuten kuin mullat päälle. Joo. Se onnistuu kuule. Miten olisi etukäteismaksu? 5 000, niin lähtee heti varaukseen. Vaikka nää mulle velkaa 5 000. Niin minä velkaa sulle vai? Niin. Jaa, mistä? Joo, mä tehnyt sulle vaikka mitään palveluksia tässä. Mun mielestä mä oon maksanut sen yhden keissin aina, minkä mä oon sulta tilannut. Voi se olla toki niinkin. Onko se hukannut mulle sinun palkkion jo? Tämäkö? Ei, pistäpä kuule piiloon nyt. Hautuumaalla ei tuolla pyhää häväistystä. Mikä noi oli? Minä en oo hukannut kuule mitään. Visusti pyssyy boksereiden takataskussa. Ajattelinkin, että mikä se möllötti niin lujaa. Minkä takia sulle ei vieläkään housut jalassa? Mä samaa mietin. Eihän mulla edes housuja jalassa, saatana. Miksi mulla ei housuja jalassa? Mut mennäs kattoon kuule, jos Olavi tää ei sua miellyttä, niin mulla on tuo toinen hyvä paikka. Mä patan jäljellä tonne etsimään sitä sipulia. Voi perkele, oottajani! Hetki, mun täytyy ottaa mun riinut pois täällä jalassa. No niin, tämän takiahan mulla ei ollu housuja jalassa. Hautausmaalla on pittunnelmaa. Joo, terve, onko siinä tuota... Kukas sulla siihen on kuollut? Rippiä vaan sitten tuota, että... Ensi kerralla parempi onni. Hautausmaalla on pittunnelmaa. Tää on jotenkin vandaalia näkynyt. No eipä minä... Äsken mä tuosta tuota havahdu, että mulla ei ole housuja jalassa, mutta tuota... Kuinkas paljon herra on nauttinut viskiä tänne? Meleekö paljon? Meleekö helvetin paljon itseasiassa? Joo. Pääskö mennä kattoo vähän, että miten siellä vanhalla herralla menee siellä? Aivan joo. Jäikö se tuonne jonnekin? Joo, me vähän kokeiltiin haudata sitä sinne, että kuinka se sopii. Hei, hetkinen, anteeksi, mitä kokeilitte te? Mä halus koittaa niinku vähän realistista kokemusta, että sopiiko se sinne hautaan. Sillä on pilli suussa, niin pystyy hengittämään sen. Niin, siis, eli toiset sanoi hauta sitten elävältä vai? Ei ollut mitään, vähän koitettiin vain. Että vähän heititte lapilla multaa naamalle vai? Niin, niin. Joo, eikö se tää ollu? Jaa, tuo se peli näkyykin. Tuota kaivetahan sen ylös ja katsotaan, ei mitään. Jottakaa kaikki lampi, kaivetahan ylös. Vieläköhän se saatana henki. Ei helvetti äijät, mitä tätä mennä tekee? No niin, sieltä löytyy kovia potteja. No niin, onks se Olavi? Olavi, onks se kunnos? Olavi? Olavi? Alo? Olavi? Ei vissi jotakin ääniä päästele. Onko nuo pilipalin autot tulossa tänne? Pas liikkua, pääsenkö sä yksin? Mikäs tämä juttu? Jaha, no niin. No niin. Kaikki maahan! Saman tien maahan! Yeah. Maahan siitä maahan! Mitä helvet? Maahan! Eikä maahan, ettekö kuule? Kuule, ihan rauhassa. Pysykää maassa, pysykää paikallanne. Tää helvettiä. Nytkä mä alan valmiin. Mikä on tästä kunnossa siellä montussa? Mitä, oletko mä sivuppaa, voitte nousta siitä? Joo, saanko kysyä mikä täällä on homman nimi? Joo, onko täällä henkilöllisessä todistusta mukana? Joo, tottahan toki.
Joo, näytettekö minulle sitä? No niin, minä kysyn saman kysymyksen teiltä, mitä te kysytte minulta, että mitäs täällä oikein menellä? Minä ei kuule tiedä yhtään mitään mistä. Minä tulin tänne juttelemaan... Oletteko te juopuneet? No... Oletteko te syytakeettomassa tilassa? Oletteko nauttineet jotain uumaa saadetta, päihteitä, muuta? No, kyllä minä tuolla pahamalla kävin viskipullon juomassa, mutta tota... Pullo on! No ei minä koko pullua. Siitä on jo monta minuuttia. Joo. Ja tota, sitten tuli tänne kattelemaan tota, juttelemaan tuon apostolin kanssa. Oltu joskus samassa pokeripiireissä, niin... Eiku anteeksi, tuolla kirjakerhossa. Joo. Ja tota, sittenpä me tuossa parkkipaikalla, ne sanoi, että hei, lähdetkö katsoa sitä ukkoa, mikä me hauottiin tonne, ja sitten mä olin, että häh, ja sitten mä ollaan tässä. Mitä? Mikä tähdettää poliisia tarvittiin? En minä tiedä, kuka teidät soitti tänne. Ei me tietenkään tässä voida poliisin operatiivisia osioita paljastaa. Joo, ei tätä varmaan tarvi, että teillä on varmaan parempaakin tekemistä, niin voitte kyllä lähteä. Ei. Mun puolesta. Ei ole niinkään me. Että te olette täällä päättämässä, miten me lähdetään tullaan, kuule herran viistojyrä. Ei, minä mitään päätä, kun kehota vaan. Että te olette täällä kehottamassa, kuule mitään, varsinkaan tuollaisilla viskihuuruisilla sanoilla. Mikäs teillä on hätä? Tykevä. Paikalla. Sitten hetki aikaa. Palveina. Tuutteko hetki, vai olisit teillä jotain kesken tässä? Ei tässä. Ei meillä mitään. Ei, tuu vähän tänne, mä voin selittää sulle, että tästä vähän riippaa. Mitä nyt vittu ala kertoo? Mitä vittua täällä on tapahtunut? En minä saatana tiiä. Se apostoli sanoi äsken, että ne on hauonnut joku elävältä ja sitten mä tulin tänne ja sitten nämä poliisit juoksi ja käski antautumaan. Antautumaan? Niin, taserit ojossa ne tuolta tuli satana täysiä. Ja... Tu ne olis laittanut teidät shokkiin niillä tasereillä. No melkein, kun minä menin niin shokkiin jo sitä huutamisesta, että kesti vähän aikaa. Saatana sekasut. Tästä ei puutu kun saatana... Joo, pahoittelut tosiaan tästä. Meidän pitää vaan reagoida tietysti. Tilanteen mahdollisen vakavuuden mukaan tultiin aika ryminällä sisään tosiaan. Selvästikin iso väärin käsitys. Joo, no niin, ei siinä mitään. Illan jatkoa tässä kohtaa, kunnes tavataan taas viistöillä. Pidän teitä silmällä. Selvä, ei mua tarvitse silmällä pitää, minä oon ihan... Rennosti vaan, kato, rennosti vaan. Saattaa kun meinasin vetää sitä assee esiin itsekin, mutta ei se ollut varmaan ihan paras ratkaisu. Mä en tiedä, kannattaako sitä ihan hirveen isoa ääneen huutaa. Täällä oli viistiviura hauska. Hyvä. Lepää palasina. 49. Viistojyrä on ihan yleinen sukunimi, jos ette tiennyt. Joo. On jo. Tekö te soititte nuo poliisit, saatana, vai mitä helvettiä? Ei me olla vittu mitään poltti tuolla laittamassa sokkiin ihmisiä. Vittu, me tarjottiin ketä? Vaan kebabrullia tuolla ympärillä. Mitenhän ne tuli sitten nuo äkäseen nuo poliisit? Kai ne joku oli soittanut. Tuo ainakin tuo vitu senili sanoi, että se oli sanonut, että hautaa jotakin elävältä, en minä tiedä. Mikä tää on? Olipas jännä tila, kyllä. Perus keskiviikko kirkolla vissiin vai? Joo, perus keskiviikko. Mitä teillä on käynyt täällä? Voitko sä kertoa? Vähän oksennat tosta hauvalla. Ja hän meni paniikkiin sitten ja soitti poliisi. Niin, no sitä, se saattaa tulla semmonen sivuvaikutus, jos haudataan elävältä tästä. Saattaa mennä vähän paniikkiin. Ei, soitko sä liikaa sitä kellot vielä? Ei, kun rupes selkää vihloa yhtäkkiä. Saatana. Nyt tota kaikki kävelette niinku ois paskahousussa. Oikein semmonen viintävä kipu tulee selkään ihan kuin se tai... Ylipäätösti tuolla omassa selässä. Sulla mitä helvetti? Kunnossa. Joo, aina välillä viilasee. Pitääkö sulle ottaa Heimlichin joten? Mitä se maksaa? Ei maksaa ihan kutossa. Haluatko, että mä lyö sua kerran tuonne kylkiluihin, eikö tuonne munuaisiin? Sinä pitää. Mä pidän ihan ohi, tätä on ollut joku viikon verran vasta, että... Välillä pistelee tuonne selkään, ihan kuin siellä olisi jotain ylipäällistä. Tiedätkö sä, Keinonen, tuossa on viistojyrän hauta, niin onko se sitten, onko se tuo Pertin isä vai onko se joku yleinenkin sukunimi? Joo, viistojyrä. Tämä vasen toinen. Joo, ja sitten tosiaan sivujyrä ja tuossa on juustojyrä ja siinä on kato koko jyräsukunimi. Se on viisto perä. Apostoli, minä olen ihan kaikin mokomi, kaiken näköistä... varautumisen mikä se konstaapelin nimi on? Hermola. Semmonen juttu, että jos ei apostoli enää silleen tieteen nimissä ketään hautaa taas elävältä. Ei kun Olavi halusta koittaa, miltä tuntuu. Joo. Kato, Olavilla oli sitten iskenyt vähän kuitenkin paniikkia. Oli saanut näpyteltyä SOS
hätänumeroon ja sitten tultiin tänne oikein vauhdilla, niin tota... Jaa, siitäkö se tuli? Helvetin ikävä tunnelma. No mutta kyllä tota, kuule, joo. Kyllä se vähän joo. Joo, eipä mulla tässä oikeastaan, mutta eiköhän me lähetä tästä hyvää päivää. Jaa, tuliko täällä hommat selville? Olis kyllä melkein lähtenä käymään. Joo, väärinkäsitys, niin poliisit lähti kotiin veistelemaan. Mikä täällä oli, Keinonen? Kyllä joo. Poliisi sanoi jotta, että joku hätä, joku oli elävä. Semmonen perus elävältä hauttauskeissi, eikä se nyt sen kumme. Niin, kato. Olavi halus koittaa, kun tätä loppusijoituspaikkaa, niin hän sitten tuota vähän okay. Meni paniikkiin toi... se mullan alla, kato. Okei, okay. Ai toi, jolla on tommonen ihme hattu pääsee. Joo, tuo vanha herra, kato, se on kato niin vanha jo, että se pitää väkisin, kato, näyttää jo paikka, että mikä se vierää. Mikko, tuu kyytiin. Okei. No hyvä, että saako vaikin tulla? No totta kai. No ei oo mitään vakavaa. Elävä tahansa. Kone tänne on jäänyt tekoon. Oi perkele! Ajapa korjaamolle tulle sipulia. Suora. No niin, se oli lyhyt reissu. Terve! Minä ajoneuvo. Vittu kuin monta kertaa tässä. No minä muuten kuskina. No korjaamolle kiinni. Sipuli. Sipuli! Älä saatana! Voi helvetin sipuli. Mikä sulla on? Ootko ottanut lääkkeet? Sipuli, nyt pyssäytä se auto. Pyssäytä? Sipuli, ne tulee ihan tuossa takana. Yeah. Auto seis. Vaatka tulla, ei vaan. Poja, syytetään vaan sipulia sitten. Joo, syytetään. Yhteen ääni. On tämä parkkolla kännissä. No aivan sekaisin kuin seinäkello. Vähän pelottaa nyt oman hengen puolesta. Mikäs talli tämä on? Van. Ne on käynyt joskus täällä oli Vini. Viniin kanssa juteltiin täällä kerran. Lähet sipuli juoksemaan ja pistetään, että me jätit meidät tänne. Joo. En minä lähettä sitä minnekään saatana. No kyllä nää linnaa lähet kuitenkin joka tappauksen. Ne tietää kuka nää oot. Vaja itse sinne linnaan yhdessä. Halo. Eikö sinä mennyt sinne pellolle? 17 on minun pellon, minä löydän sitä. Onko tämä varikko etes? Heitäkö nää Mikko mut tuonne keskustaan? Mä en vittin nyt tän rosvojen kanssa laitan mihinkin. Joo, voi minä heittää. Sipuli. Yeah. Sinä oot muuten velekkaa tämän auton korjauksen, kato. Ei liian saatana. Hevetti missä. Se on mullekin velekkaa vielä ne blackjackin rahat saatana.